Minä olen Hilla Hannala. Minä olen 20-vuotias rovaniemeläinen alppihiihtäjä. Lasken naisten maajoukkueessa tällä hetkellä ja siinä tavoittelen maailman huippua. Mulle tärkeää esimerkiksi aurinkolaseissa on tietenkin se, että ne on laadukkaat, että ne oikeasti suojaa niitä mun silmiä silloinkin, kun mä oon niin sanotusti vapaa-ajalla. Malliltaan tykkään semmosesta ehkä vähän siromasta noin niin kuin arkisessa meiningissä, mutta sitten kuitenkin semmoinen tietty sporttisuus on mukava näkyä niissä, että se sopii kyllä mulle niin kuin persoonana tosi hyvin. Urheillessa tärkeää on, että ne lasit on oikein malliset ja oikein kokoiset. Ensinnäkin, että ne istuu hyvin, että ne pysyy päässä ja tuntuu hyvältä. Ja se malli on siinäkin mielessä tärkeää, että se niin kuin suojaa sitten silmiä ihan jo tuulelta ja tuiskulta. Mulla on vähän herkät silmät ja sen näkee ihan siellä rinteessä, että mulla on välillä tosi paljon vuotaa silmät niin kuin laskiessa. Käytiin Pasin luona Brilletissä tämmöisessä tarkka näön tutkimuksessa. Sitten siihen löydettiin apua niistä silmätipoista, jotka kosteuttaa tuota silmän pintaa. Pasin kanssa koitettiin löytää mulle semmoset lasit, jotka toimii mahdollisimman niin kuin monipuolisesti erilaisissa tilanteissa. Ja me löydettiin mulle just ne oikeat lasit, jotka soveltuu just tähän mun elämäntapaan.